Juustoportti on perheyritys, saanut alkunsa sieltä 60-luvun puolivälissä ja oikeasti yritykseksi 88-89. Otettiin ensimmäisiä ihmisiä töihin ensimmäisen vuonna 9 ihmistä ja siitä sitten ollaan laajennuttu niin, että meitä tällä hetkellä on semmoinen 200-250. Eli mä oon Keski-Kasarin Timo ja toimin tässä toimitusjohtajana ja sekä Juustoportissa että muutamassa tytäryhtiössä ja yhdessä sekä perheen että henkilökunnan kanssa sitten koitetaan tätä menestystarinaa jatkaa. Se oli 2000-luvun paikkeilla, kun kävin ensin joka ja sitten yksi välivuosi ja sitten MBA perään. Ja omasta koulutuksesta nyt oli kulunut aikaa jo 10-15 vuotta ja oltiin lähdetty semmoista 1-2 hengen firmasta ja siinä vaiheessa meitä oli ehkä 50. Levuninstituutin ajatus tuli sillä tavalla, että Levuninstituutissa olevilla ihmisillä on tämmöinen yrittäjämäinen ote asiaan, joka on, niin kuin, tekee sen, että kuunnellaan, lähdetään se asiakkaan niin kuin lähtökohdista ja kuitenkin pidetään sopivan lujilla. Eli se, että ei mennä siitä, mistä aita on niin kuin matalin. Ja sitten tietysti on se, että niin kuin Vaasan yliopistossa, minkä kyljessä siinä kuitenkin toimii, niin johtaminen on aika vahva alue. Se varmaan niin kuin se koulutus toimii sillä tavalla, että siellä on tietysti on niin kuin se, että on niin kuin hyvät kouluttajat ja hyvät niin tarjoma tai fasiliteetit niin toimii siinä, että se on niin mahdollistettu hyvin. Mutta sitten se toinen iso asia on niin se, että siellä on porukoita eri toimialoilta. Ja huomaa, että miten samanlaisten asioiden kanssa jokaisella ei ole meidän ala olemassa, vaan se, että kaikki toimialat on hyvin samanlaisia, mutta sitten kuitenkin niin erilaisia. Ja sitten se kolmas on varmaan sitten se, että tulee pysähdyttyä ja johdetusti ikään kuin eri suunnista peilattua sitä omaa toimintaa ja sitä omaa tiedon määrää kasvattaa ja sitä, että se aika on varmasti myös siinä, että tulee pysähdyttyä. Että kyllä se päivittäinen työtahto on meillä kaikilla olla sitä, että juostaan tulipalojen perässä ja sammutellaan niitä ja sitten ne koulutukset on niitä kohtia, jolloin pystyy pysähtymään ja miettimään, että miten tämän homman voisi tehdä niin kuin fiksummin.